Alina. Ootas, sukunimi. Markatti. Onko se oikein kirjoitettu? Joo. Joo. Sulla on täällä omat tunnukset. Ja niillä sä pääset tekemään nyt tämän kokeen, eli voit mennä siihen istumaan. Ensin voit säätää penkin siitä itselle sopivaksi, eli sieltä penkin alhaalta löytyy semmonen pipu, mitä saat sitä eteen ja taaksepäin. Ja sitten sieltä selkänojasta löytyy se ruuvi, niin sillä saat eteen ja taaksepäin sitä penkkiä säädettyä. Se varmaan nyt sitten ei mene eteenpäin. Sitten voit laittaa tästä turvavyön päälle. Ja ratti suoraksi. Ja sitten sieltä pallohiirellä oikealta siirrät sen nuolen sinne siniseen ympyrään. Oikealle tuonne reunaan. Sinne. Joo. Sitten painat sitä johtoa. Sieltä sitten pimeällä ajaminen, eli se keskimmäinen vaihtoehto. Ja täällä on nyt 7 kohtaa, jotka sun pitää suorittaa kaikki järjestyksessä. Edetään tuonne viimeiseen soveltamiseen ja arviointiin asti. Ja toi vihreä nuoli kertoo sitten aina sen kohdan, mitä harjoitusta sun pitää seuraavaksi tehdä. Tuolta oikealta rastista ei tarvi missään vaiheessa painaa, vaan sä palaat aina tähän päävalikkoon tällaisen enterin painikkeen kautta, joka tulee sitten aina sinne näytön alareunaan. Ja nyt voit painaa sitten, viedä sen nuolen sinne oikealle alas sinne ympyrään, missä on se nuoli, siihen. Siitä klikata. Oho, se meni nyt väärin, eli me uudestaan sinne pimeällä ajamiseen. Opastin sua vähän huonosti. Eli nyt tänne perusteet kohtaan. Ja siellä on nyt sitten jokaisessa harjoituksessa 3 kohtaa, esittely, näytöt ja harjoittelu. Ja taas edetään sitten ihan järjestyksessä tuon vihreän nuolen avulla. Ja sieltä voit nyt painaa sitten esittely. Se ohjelma lähtee käyntiin sitten siitä. Tervetuloa pimeällä ajamisen koulutukseen. Pimeällä näkyvyys heikkenee ja tiellä on samat vaaratekijät kuin hyvissä olosuhteissa. Mutta nämä vaaratekijät havaittaa huonommin ja pimeällä havainnointia vaikuttaa vastaanottavien avustajan häiriöön. Näin erityisesti sateella kohtainen lähivalot heijastuvat perästä tien pinnasta. Tärkeintä pimeällä ajaessa on riittävän